Niin mä oon Teetu Piiroinen ja ikä 27 vuotta ja ammattilumilautailija ollut jo aika lailla about 10 vuotta. Suhde lumilautailuun niin kuin nykypäivän on se totta kai tosi paljon muuttunut siitä mitä aloitti. Että nykyään totta kai kun se on niin kuin ammatiksi teet sitä, niin siinä on myös se työpuoli kanssa ja se ei ole aina kivaa, mutta tää laji kun se on ollut periaatteessa silloin kun ihan siitä kun aloitti, niin siitä tuli semmoinen elämäntapa. Että se on aina ollut semmoista mistä on digannut ja jos se olisi pelkästään työtä, niin en mä varmaan sit kauhean pitkään lumilautailisi. So young and we can't let this moment pass. And even if we go to jail, I'd rather go to jail with you and make it last. We'll stay in this night forever. Never turn around and see the sunlight. We're just the sunlight, we're just the sunlight away. Your kiss is whiskey and cigarettes. We fall in love, love, love through the doors that we want through. And this might be wrong, but we're so, so young and we can't let this moment pass. And even if we go to jail, I'd rather go to jail with you and make it last. Jotkut sanoi, että lumilautailu on nyt ihan kuollut. Koko ajan vedetään isommin ja pyöritään enemmän ja jotkut tekee nelosvoltteja, mutta ei se ole kuolemassa mihinkään. Jokainen voi puskea omaa laskemistaan siihen suuntaan mihin haluaa ja tollahan se menee, laji kehittyy koko ajan. Vielähän kuivempaa se olisi, jos se vaan pysyisi periaatteessa paikoilla, että tehtäisiin vuodesta toiseen samoja juttuja. No siis en mä tiedä, toi on aina ollut periaatteessa, että on vetänyt isosti, niin se on ihan sieltä lähtenyt junnusta asti, että nyt yleensä tulee vetää hyvällä popilla ja musta se on aika näyttävää just, jos sä pystyt tehdä vielä temmu sellainen kliiniksi ja tosi isosti vetää ja tyylikkästi. Motivaatio tulee varmaan niin kuin laskemiseen just siitä, että haluaa kuitenkin koko ajan kehittyä laskijana ja opetella niin kuin uusia juttuja. Se on aina semmoinen iso niin kuin adrenaliiniryöppy, kun saa opetetaan uutta. Ja sen takia niin meitä lumilautailu on hauskaa ja sitten jos sä haluat tehdä tätä mahdollisimman pitkään, niin kyllähän sun on koko ajan niin kuin kehityttävä. Kyllä siinä on aina pieni paine, mutta se on itse asiassa vaan just kiva, että tässä on haasteita. Pakko koko ajan kehittää itseään.